käynnistää vaan videokuva, niin nyt kaikki, mitä me tässä puhutaan, niin voidaan laittaa saman tien. Tämä on Movia, niin ladata suoraan YouTubeen, jonka jälkeen tätä voi kaikki katsella. Tässä itse saa mikrofonit, ja tuota, niin tämmöinen haastattelu voidaan tehdä 3-60 suuntaan. Niin, ja sehän on sitten se, mikä tulee niin kuin kuluttajille halvaksi, on se tämä cardboard-homma, eli semmoinen pahvisysteemi, tota, missä on linssit, minkä saa sun puhelimen sujaata. Eli sä saat, jos sulla on YouTube-sovellus auki ja sieltä on 360 videoa, niin sä siellä sit alareunassa täällä on se cardboardin kuva, sä klikkaat siitä ja se näyttö jakautuu kahteen, se antaa molemmille silmille omaan. Sitten sä voit tämän puhelimen sujauttaa semmosen pahvikotoille, ne maksaa Klaas Olssonilla, onko se 6 euroa, vaan paljon se maksaa. Ja sit sä pidät vaan tässä näin, että sä tälleen kääntymään tätä videota, jos te voit katsoa laseilla. Ja tota, sitten